Samsung forces spam. Ugh. You can't opt out. If you tap away the ad, you can't move forward. Ugh. A marketing message that pretends to be optional. Samsung pakottaa spämmiä. Et pysty kieltäytymään, jos napautat mainonnan pois, ei voi edetä. Olevinaan valinnainen markkinointiviesti. Samsung forces spam. Ugh. You can't opt out. If you tap away the ad, you can't move forward. Ugh. A marketing message that pretends to be optional. Samsung pakottaa spämmiä. Et pysty kieltäytymään, jos napautat mainonnan pois, ei voi edetä. Olevinaan valinnainen markkinointiviesti. Samsung forces spam. Ugh. You can't opt out. If you tap away the ad, you can't move forward. Ugh. A marketing message that pretends to be optional. Samsung pakottaa spämmiä. Et pysty kieltäytymään, jos napautat mainonnan pois, ei voi edetä. Olevinaan valinnainen markkinointiviesti. Samsung forces spam. Ugh. You can't opt out. If you tap away the ad, you can't move forward. Ugh. A marketing message that pretends to be optional. Samsung pakottaa spämmiä. Et pysty kieltäytymään, jos napautat mainonnan pois, ei voi edetä. Olevinaan valinnainen markkinointiviesti.